Hommaa mopoauto. En mä. Mulla on ihan oma auto jo. Mä olen sen verran vanha. Mulla on Audi. Mykkäkoulunainen, joo. Greetings from Finland. Thank you. Saatko tästä paljon rahaa vai miten jaksat pitää näitä? No enhän mä nyt tästä, että mä pidän täällä TikTokissa niin ihan hirveästi saa. Mikä toi suhina on? Kuulostaa niinku radio olisi pois kanavalta. En mä tiedä, mä en kuule mitään suhinaa. Mä en tiedä. Terppaa! Livessä kuuluu suhinaa. Kuuluuks mun puhe kuitenkin ihan ok? Sinulla on upea tyyli. Kiitos. Kiitos paljon. Puhe kuuluu. Mä en kyllä kuule mitään suhinaa, et mä en tiedä. Se on varmaan joku sit yhteydessä. On iPhone joo, kyllä.